Meillä on täällä Jari Haavisto. Ja häneltä kysytään nämä 20 kysymystä. Mitenkä se on, Jari? Kerropa sitä ensimmäinen, eli nimi ja ammatti ja harrastukset ja syntymäaika ja asuinpaikka. Okei, joo tosiaan Jari Haavisto on nimi, joka tässä istuu ja työskentelen myynti- ja markkinointialalla. Virallinen titteli on aluemyyntipäällikkö ja se tietysti tahtoo sanoa sitä, että liikutaan jonkun verran tuolla nelijalkaisella pitkin länsirannikkoa ja kilometrejä kertyy ihan kohtuullisesti vuositasolla. Ja harrastuksista sen verran, niin 2 on sellaista hyvin lähellä sydäntä. Toinen on tennis, joka on ollut oikeastaan ihan sieltä sanotaan 15-vuotiaasta lähtien niin lähellä sydäntä. Ja edelleenkin harrastan aika lailla aktiivisesti ja toinen sitten talvelle liittyvä laji on sitten laskettelu, mitä tykkään kovasti harrastella. Joo. No sitten tämä toinen kohta, että kertoisitko meille hieman taustoistasi, että missä olet syntynyt ja missä ja miten sinut on kasvatettu ja mitä merkittäviä tapahtumia elämässäsi oli ennen uskoon tuloa? Joo, mä oon ihan paljas jalkalainen raumalainen ja tosiaan 63 synnyinvuosi. Meillä on Rauman Lukko voitti muun muassa mestaruuden, Suomen mestaruuden ja sitä ei ole sen jälkeen tullutkaan, mutta toivossa eletään. Mutta tosiaan synnyin perheeseen, jossa oli kovasti hengelliset arvot niin kuin esillä. Mun isäni ja oikeastaan hänen isoisänsä Nestor Haavisto oli vapaakirkossa hyvin aktiivinenkin työntekijä oikeastaan koko ikänsä ja ihan sieltä asti muistan, miten pappa on omalla mukavalla tavallaan kertonut Raamatun kertomuksia ynnä muita, että ne on niin kuin hyvin sieltä pienestä pitäen jäänyt mieleen jotkut Raamatun kertomukset ja tosiaan se kasvatus oli sellainen hyvin hengellisiin asioihin suuntaava ja niitä kunnioittava. Äiti siinä jossain vaiheessa tuli ihan oikeasti uskonkin, että vaikka meillä on tosiaan on ne arvot ollut hyvin tärkeitä, mutta kuitenkin tämän ihan henkilökohtainen uskoratkaisu sitten äidillekin tuli siinä myöhemmässä vaiheessa. Ja jos noista merkittävistä tapahtumista, niin oikeastaan ennen uskontuloa mun elämä pyöri hyvin pitkälti tuon tenniksen ympärillä ja siinä nyt sitten jonkun verran jonkinlaisia merittejäkin tullut saatu, että Satakunnan piirimestaruus ynnä muuta, että ehkä ne on enempi ollut sitten siellä liikunnallisen puolella nämä merkittävät tapahtumat. Joo. No sitten, uskoitko johonkin muuhun ennen Jeesusta? Jonkin toiseen uskontoon tai poliittiseen ideologiaan tai johonkin filosofiaan tai just ehkä tähän urheiluun? No, sanotaan niin, että mun koko elämän ajan oikeastaan mä oon uskonut Jumalaan ja niin kuin sanoin, niin ihan pienestä pitäen olen niin kuin kasvanut siihen tietoisuuteen, että Jumala on olemassa ja mun elämässä ei ollut tämmöisiä niin kuin kilpailevia filosofeja siinä suhteessa, mutta niin kuin sanottu, niin se ei auta vaikka isoisä ja isä ja äiti ja koko suku uskoo, sillä ei ole vielä niin kuin merkitystä siinä kohtaa, jos et sä itse henkilökohtaisesti ole uskossa ja tullut uskoon, että tämä tietoisuus valkeni mulla vasta myöhemmin. Joo. No, kun et vielä uskonut Jeesukseen, niin muistatko sellaisia aikoja elämässäsi, jolloin Herra kutsui sinua, mutta sinä et kuunnellut? Joo, kyllä jotenkin yksi tilanne selkeästi muistuu mieleen. Me oltiin, en muista vuosilukua enkä paikkaakaan, mutta me oltiin tällaisen vapakirkon, oliko se silloin vielä nimeltään nuorisojuhlat, nykyiset kesäjuhlat. Ja siellä mä kyllä koin ihan selkeästi yhdessä kokouksessa, että mä muistan vielä sen tunteen, oli sellainen niin kuin hyvin hermostunut ja tuskanen tunne ja jotenkin jälkeenpäin vaan mietin sitä, että
se saattoi olla hyvinkin sellainen mun yksi etsikkoaika tilanne ja mä en siihen silloin reagoinut kuitenkaan mitenkään aktiivisesti, että annoin sen luisu ohi. Joo, tämmöinenkin tilanne on ollut. Joo. No, koska, missä ja miten aloit uskomaan Jeesukseen? Joo, tää oli oliko mä 19-vuotias meillä 18-19 niillä paikkeilla, niin lukioaikaan meidän Raumalla oli jonkunlainen, voisi sanoa tämmöinen nuorten herätys, jossa tuli aikamoinenkin määrä nuoria uskoon, varmaan joku 40 aika lyhyessä aikavälissä. Ja mun 2 kaveria, silloista luokkakaveria, tuli uskoon Heinon Miika ja Joukamon Teppo. Jotenkin nämä asiat, niin kuin tuossa kerroin, niin aina ollut sille lähellä sydäntä. Mä en ole mitenkään niin kuin missään vaiheessa halunnut niin kuin tyrkätä Jumalaa pois mun niin kuin arvomaailmasta, mutta silloin se, mitä niin kuin he toi niin kuin selkeästi tänne, että he on tullut uskoon ja he on tehnyt tällaisen niin kuin selkeän ratkaisun johonkin suuntaan, niin se niin kuin alkoi puhuttelee mua ja mä uskon, että Jumala niin kuin alkoi siinä kohtaa myöskin kutsua mua ja mä itse myöskin rupesin pohtimaan sitä, että mihin suuntaan mä niin kuin on elämässä, että silloin siihen aikoihin eli jo suhteellisen railakastakin elämää viikonloppuisin, eli se elämä oikeastaan pyöri siinä, että käytiin kouluja ja viikonloppuisin touhuttiin sitten mitä touhuttiin kaupungilla ja alkoholi ynnä muu alkoi niin kuin liittymään siihen elämään enempi ja toisaalta just se tyhjyys, että mä elän vaan viikon, koitan saada kulumaan koulussa ja odotan sitä viikonloppuun, niin mietin, että ei tämä elämä näinkään voi jatkua. Ja jotenkin tulin siihen lopputulokseen, että mun täytyy myöskin tehdä selkeä muutos elämääni. Joo. No, aloitko elää kristillistä elämää heti, kun uskoit Jeesukseen, vai kestikö sinulla kauankin ennen kuin annoit uskosi muuttaa elämääsi? Kyllä se tietysti on selvää, että välittömästikin tulee muutoksia, koska kyllähän se on selvä asia, kun ihminen vastaanottaa Jeesuksen sydämeen, niin siinä niin kuin sä tavallaan astut silloin uuteen maailmaan ja ikään kuin alkaa tapahtumaan, että se on uudesti syntyminen ja sen jälkeen oikeastaan alkaa se prosessi. Et parhaillaankin sitä ollaan niin kuin kasvuprosessissa ja matkalla, joka päivä opitaan. Mutta kyllä se selvä on, että senhän täytyykin näkyä ja sen oikeastaan se näkyy väkisinkin, kun ihminen tulee uskoon, niin kyllä se alkaa näkymään erilaisissa arvovalinnoissa ja se, että mitä sä puhut, millä tavalla sä ajattelet toisista, miten sä käyttäydyt, niin alkaa se näkymään, mutta mä uskon, että se niin kun, me kehitytään siinä koko ajan, että me ollaan koko aikaan tiellä ja koko aika oppimassa. Kyllä. Mitenkäs perheesi ja ystäväsi reagoivat uskoon tulemiseesi ja muutoksiin elämässäsi? No joo, kun mä tosiaan muistan sen, kun sen uskonratkaisun tein ja kun mä pyörällä polkasin kotiin ja kerroin isä ja äitille, että mä oon niin kuin tehnyt tällaisen ratkaisun. He oli hirmu onnellisia kummatkin. Että he otti tämän tiedon niin kuin todella positiivisena vastaan ja tietysti samoin kaikki isovanhemmat ja näin, että mulla on ollut siinä mielessä onnellinen tilanne, että se on ollut niin kuin hyvin, sanotaan, perheessä tämmöinen hyväksytty valinta, mutta toki sitten oli joitain kavereita, jotka niin kuin ei ymmärtänyt sitä mun päätöstäni ja kyllä jotkut kaverisuhteet ihan päättyikin sen tähden, koska en sitten viittynyt enää harrastaa niitä asioita, mitä aikaisemmin tuli harrastettua. Kyllä siinä näinkin sitten kävi, että jotkut käänsi selkänsä, mutta näin siinä tietysti se on väistämätöntä. Joo. Mitäs muutoksia on tapahtunut sydämessäsi ja mielessäsi uskoon tulemisen jälkeen? Joo, liittyy varmaan tähän hengellisen kasvuun, että tämä on prosessi ja jatkuvasti ollaan tiellä, mutta toivottavasti edes voisi sanoa, että joitain niistä, niin Raamattu puhuu pyhän hengen hedelmistä, niin
voisi näkyä ja voisi näkyä enempi. Ja ehkä taas on ne kysymys, että pitäisi kysyä jotain toiselta, että näkyykö ne vai eikö ne näy. Että lähinnä tietysti omassa perheessähän sen tulisi näkyä ja toivon, että näkyisi, mutta totta kai täytyy muistaa, että me ollaan ihmisiä ja inhimillisiä ja lankeavaisia, erehtyväisiä, mutta onneksi meillä on armo. Joo, kyllä. No sitten, mitä muutoksia on tapahtunut elämässäsi? Tämä on niin kuin, että tarkoittaa niin kuin uskontulon jälkeen, niin onko tämmöisiä konkreettisia muutoksia tapahtunut ihan, ettei pelkästään sinussa sisälläsi, vaan myöskin niin kuin ihan koko elämässä? No joo, kyllä tietysti niin sellaiset asiat, mitkä niin kuin voi sanoa, että selvästi vahingoittaa ihmistä, eli just liittyy alkoholi ja tupakan käyttö, vaikka nyt ikinä ole mitenkään ollut tupakoitsija, mutta kyllä silloin jossain vaiheessa niin se selkeästi niin kuin liittyy siihen juhlimiseen, että tupakka ja alkoholi kuuluu yhteen, niin on se selvää, että ne on asiat, jotka ihmistä vahingoittaa ja niistä on sanotunut totaalisesti irti. No se vaikuttaa kyllä elämässä jo tosi paljon. No, onko sinulla ollut uusia tai erikoisia hankaluuksia elämässäsi sen jälkeen, kun aloit uskoa Jeesukseen? Niin, se on sellainen mielenkiintoinen kysymys, että joskus kuulee todistuksia, että ihminen on tullut uskoon ja sen jälkeen elämä on ollut yhtä ruusulla tanssimista, niin se on hieno, jos näin on, mutta mä oon kyllä taipuvainen uskoa siihen, että ei Raamattu missään kohtaa meidän lupaa helppoa elämää, eikä sitä, että ongelmat loppuu, kun ihminen tulee uskoon. Mutta jotenkin täytyy muistaa se asia, että niissä ongelmissa ja vaikeissa tilanteissa niin meillä on joku, mihin turvata, ja se on niin kuin mun mielestä se Raamatun ydin, että me voidaan turvata Jumalaa niissä vaikeissa tilanteissa ja saada todella apua häneltä. Se niin kuin harhakuvitelma mä haluaisin kyllä niin kuin karsia, että jos ihminen luulee niin, että kun hän tulee uskoa, hän pääsee pakoon ongelmia, niin se on turha luulla. Joo, näin se vaan menee. Oletko löytänyt hyvän kristillisen seurakunnan tai yhteisön sen jälkeen, kun tulit uskoon? Joo, mulla oikeastaan on aika montakin seurakuntakokemusta ollut tuossa elämäaikana liittyen justi työpaikkaan ja paikkakunnan muutoksiin ja tällaisiin asioihin, mutta se, että missä mä sain hengellisen kasvun ja ensimmäiset metrit tutustuin seurakunnan elämään oli Rauma helluntai-seurakunta. Ja siellä tietysti kun ystävät ja kaikki kuuluttiin samaan seurakuntaan, niin se oli hyvin luontevaa se yhteys siinä. Ja meillä oli todella vireätä ja aktiivista ja tosi upeata se toiminta silloin nuoruusvuosina. Et meillä oli iso ryhmä kokoonnuttiin joka viikonloppu. Yhdessä rukoiltiin ja oltiin yhdessä ja meillä oli tosi hieno yhtenäinen tiimi siinä. Varmaan jonkun, sanotaan ainakin vuosi ellei 2 vuotta. Siitä se niin kuin lähti ja sitten tietysti ajan mittaan jotkut siinä sitten alkoi seurustelma, meni naimisiin ja sitten ehkä se jäi sitten vähempi se niin kuin yhteys siinä ja itsekin sitten jossain kohtaa mun tuli sitten muutto Helsinkiin työn perässä ja siellä sitten kävin paikallisessa saarnaseurakunnassa, mutta jotenkin mä en sieltä löytänyt sitten sellaista niin kuin yhteyttä ja piiriä, jossa olisin sitten niin kuin viihtynyt ja jotenkin se elämä sitten siinä kohtaa meni muutenkin vähän huonoon suuntaan, eli kyllä mun elämässä siinä kohtaa tapahtui tällainen, josko uskossa selkeästi kylmeneminen ja jotenkin muut arvot alkoi täyttää elämää enempi ja menin kyllä niin kuin siinä suhteessa huonompaan suuntaan. Mutta sitten, jos tuohon vielä jatkan, niin mä uudistuin omassa uskossani hyvin radikaalisti siinä sitten Helsingissä oloaikana ja siellä sitten
siitä huolimatta, niin mä en löytänyt Helsingissä oloaikana niin sellaista seurakuntaa, missä mä olisin ihan aidosti viihtynyt. En tiedä, oliko vika minussa vai jossain muissa, mutta näin se vaan on. Mutta sitten jossain kohtaa me kun mentiin naimisiin Helenan kanssa, niin muutettiin Saloon, tai Helena asui silloin Salossa ja mä muutin sinne. Ja siellä sitten taas vastaavasti me kuuluttiin siellä helluntaiseurakunta ja Salon helluntaiseurakunta oli todella lämmin ja hieno seurakunta. Et me viihdyttiin siellä todella hyvin. Sitten kun muutettiin takaisin Raumalle, niin täällä sitten me koettiin, että vapaaseurakunta oli niin kuin se meidän paikka. Ja Jumala niin kuin selkeästi johdatti meitä vapaaseurakuntaa ja ollaan nyt sitten tosiaan Rauman vapaaseurakunta koettu hengelliseksi kodiksi. No sitten, mitä sä ajattelit uskovista kristityistä ennen kuin sä tulit uskoon? Joo, sanotaan, että en missään nimessä niin voisi sanoa, että olisin halveksinut tai pitänyt mitenkään hihulena, koska mulla oli tämmöinen tietynlainen peruskristillinen kasvatus, niin kyllä mä tietyllä tavalla niin voin ihan rehellisesti sanoa, että mä kunnioitin henkilöitä, jotka oli uskossa, vaikka niitä ei ollut, niin mulla oli enemmän tämmöinen kunnioitus heitä kohtaan. Mm-hmm. Joo. No, entä sitten, mitä sä ajattelit uskovista kristityistä sen jälkeen, kun olit tullut uskoon? Niin justi, että totuus paljastui. Niin. Joo, no niin kuin sanottu, niin uskovatkin ovat ihmisiä ja inhimillisiä ja näin poispäin. Et kyllä se selvä asia on, että ehkä jotkut tällaiset harhakuvitelmat on karissun mielestä tässä vuosien aikana. Että kyllä ei ihmisellä kasvaa siipiä selkeä varsinkaan, niin ei ajatusmaailmat aina ole sellaisia, mitä ehkä Jumala haluaisi olevan, mutta kyllä niin se ehkä onkin se kaikkein vaikein paikka, jos sä koet niin kuin hengellisiltä veljiltä tai siskoilta iskuja selkään, niin ne on tietysti kaikkein kipeimpiä iskuja, mitä voi olla, ja olen niitä itsekin kokenut, mutta jotenkin siinä täytyy muistaa se, että me todella kaikki ollaan matkalla, ja meidän pitää olla armollisia toinen toista kohtaan, niin kuin Raamattu sanoo, että kärsikää toinen toistanne. Kyllä joskus se on sitä kärsimistäkin, että ei aina ole helppoa olla kaikkien ihmisten kanssa, ja oikeastaan ei kaikkien kanssa tarvii niin sydänystävä ollakaan, mutta tietysti se, että ei ole kaunaa eikä katkeruutta ja tällaista ketään kohtaan, niin se on tärkeä asia, että pitää katkeruuden ja kaunan pois mielestä. Mm. No, mikä sun mielestä se on Jeesuksen Kristuksen evankeliumin tärkein näkökohta? Niin kyllä mun mielestä se on se ydinsanoma, että Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo hukkuisi, niin tämä iankaikkisen elämän perspektiivi, että tämä elämä, mitä me täällä eletään, niin tämä on kuitenkin niin lyhyt, niin äärettömän lyhyt ajatellen sitten iankaikkisuutta, niin ja se, että Jumala tarjoaa tällaista lahjaa, syntyä uudesti ja olla sen jälkeen tietoisuus siitä, että sinua odottaa iankaikkinen elämä taivaassa ja Jumalan kirkkaudessa ja siinä mitä hän on valmistanut, niin onhan se niin upea uutinen, että siinä on kyllä kertomista. Mm. Entä sitten, minkä olet havainnut olevan kiireellisin tarve maailmassa tai seurakunnassa nykyään? Niin, jos on kaksi asiaa niin kuin erottaa toisistaan, niin kyllähän tällä hetkellä, jos katsotaan, mitä meidän Suomenmaissakin tapahtuu, niin tietyllä tavalla se on surullista nähdä, että ne itsekkyys ja oman edun tavoittelu ja se, että kunhan vaan mulla menee hyvin, niin kyllä se vaan ikävä kyllä on lisääntynyt ja tulee vaan lisääntymään. Mm. Ja yleensä se tuo mukana myöskin tietyllä tavalla, kun sä saat jotain, niin ahneus lisääntyy ihmisessä, että ihminen on raadollinen siinä suhteessa, että harva alkaa antamaan siitä runsaastaan pois, vaan rupeaa pyytää lisää itselleen. Että kyllä tämä niin kuin tietyllä tavalla tämmöinen selkeä ajatusmuutos siitä, että
että minä itse en olekaan se maailman napa. Niin jotenkin siitä herääminen on se iso tarve maailmassa ja seurakunnassa niin on se selvä asia, että ilman Jumalan voimallista ilmestymistä niin yksikään seurakunta ei ole toimiva eikä elävä. Et Jumalan pyhän hengen läsnäolo ilmestymistä odotan seurakuntaa. No, mitä tulevaisuuden suunnitelmia sinulla on? Tämä on hätkähdyttävä kysymys. Niin, sanotaan niin, että tietysti tällä hetkellä elämän tilanne ja puitteet on sinänsä aika hyvinkin kunnossa. Voi sanoa, että on onnellisesti naimisissa ja on perhe ja talo ja auto ja puitteet on sinänsä niin kuin kunnossa, mutta kyllä totta kai sellainen sisäinen tulevaisuuden suunnitelma voi sanoa, että olisi se, että saisi olla siinä Jumalan suunnitelmassa. Että se on kuitenkin se kaikkein tärkein asia, että sinä päivänä joskus, kun taivaassa ollaan ja ollaan Jumalan valtaistumme edessä, niin mä haluaisin kuulla ne sanat Jumalalta, että hyvä ja uskollinen palvelija, että meidän Herrasi lepon. Että tämä on jotenkin sellainen niin kuin, mä tiedän voiko sitä sanoa tulevaisuuden suunnitelmaksi, mutta se on sellainen tulevaisuuden tavoite ja haave, että mä voisin olla Jumalan suunnitelmassa ja todella kulkea niitä askelia, mitä hän haluaa mun kulkevaa. Mä oon kuitenkin ihan riittävästi tehnyt niitä omia harha-askeleita ja tehnyt vääriä ratkaisuja elämässä. Mä toivoisin, että mä olisin jotain oppinut niistä. Niin voiko sen parempaa tavoitetta olla? No, mikä on mieluisin kirja Raamatussa ja miksi? Tämäkin on vaikea kysymys, kun siellä on niin monta. Mutta jos tosiaan täytyy pitäisi nostaa joku kirja, niin kyllä niin. Vanhassa ja Uudessa testamentissa löytyy kummastakin hyviä kirjoja, mutta sanotaan, että ehkä kuitenkin mä oon tykännyt lukea Samuelin kirja ja kuningasten kirja. Niissä on tietysti samoja asioita, kun puhutaan tästä Daavidin valtakaudesta ja siitä, mitä kaikkea silloin tapahtui Israelin elämässä, niin jotenkin se on hirmu kiehtovaa aikaa. Ja siihen liittyvät asiat Vanhassa testamentissa ja Uuden testamentin puolella, niin sitä on pakko tunnustaa, että mä en pysty kyllä sanomaan, että mikä Paavalin kirjeistä olisi se niin kuin numero 1. Että jos mä nyt sanoisin niin, että Paavalin kirjeet yleisesti ottaen, niin kyllähän ne mua kiehtoo ja koskettaa. Mutta jos mä nyt ihan väkisin väännän jonkun numero 1, niin kuitenkin se olisi ehkä apostolien teot. eli siinä jotenkin se, että miten seurakunta alkaa ottaa sitä asemaa, mikä sille kuuluukin, ja miten pyhä henki alkaa toimimaan ja rakentaa seurakuntaa, niin se on tosi kiehtovaa luettavaa. Ja sitten siihen tietysti liittyy 2 Raamatun tärkeän ihmisen elämänkerta, eli alkuun puhutaan Pietarin elämästä ja sitten sen jälkeen Paavalin elämästä, niin se on kiehtova kirja, apostolien teot. No, on kyllä. Jos ei oteta lukuun Jeesusta, kuka on suosikkihenkilösi Raamatussa ja miksi? No ehkä se vähän tulikin jo tuossa. Kyllä David on kuitenkin sitten sellainen henkilö, että ehkä tietyllä tavalla siinäkin suhteessa, että mitä Raamattu sanoo Davidista, että hän oli Jumalan mielenmukainen mies, niin siinä on varmaan jotakin semmoista tavoiteltavaa meillä kaikille. Ja kuitenkin muistetaan se, että Davidillakin oli omat lankeemukset ja omat heikot hetket, mutta siitä huolimatta niin se, mikä niin kuin hänestä tekee kiehtovaa, oli se, millä tavalla hän sitten suhtautui siihen, että hän katui ja teki parannuksen. Että se oli niin kuin se oleellinen juttu, ja mä uskon, että sitä taustaa vasten hän oli Jumalan mielenmukainen mies. Jumala tuntee meidät ja tietää, että me ollaan lankevaisia ja ollaan hairattuvaisia, mutta se, että mitä me tehdään sen jälkeen, niin se on, niin kuin, se on oleellista. Että nöyrytäänkö me ja tehdään parannus vai paadutaanko me ja ei tehdä, niin se on se ero. Kyllä. Ja sen tähden David
myöskin kaikessa rohkeudessaan, mitä hän kuitenkin oli ihan paimenpoika ja kävi Goljatin kimppuun, niin onhan hänessä sellaista niin kuin rohkeutta ja karakteria, että siinä on monelle seikkailukirjailijoille niin aineesta vaikka mihin tarinoihin. Joo. Mitä haluaisit sanoa kuuntelijoillemme, jotka saattavat ajatella antavansa elämänsä Jeesukselle juuri tällä hetkellä? Niin, mä haluaisin sanoa sen, että älä päästä sitä tilannetta ohi, koska niin kuin mä totesin tuossa aluksi, niin voin sanoa, että omassakin elämässä oli semmoinen hetki, milloin olisi voinut todennäköisesti tehdä sen ratkaisun ja astua Jumalan valtakuntaan, enkä tehnyt sitä. Ja sen jälkeen voin ehkä sanoa niin, että mun elämä olisi voinut olla erilaisempi, mitä se olisi sitten, mutta jostakin syystä mun elämä on ollut tällainen ja tämä polku on ollut tällainen, mutta halusin sanoa sen todella painokkaasti, että tee se päätös tänään, koska Raamattu sanoo selkeästi, että tänään on pelastuksen päivä ja tänään on mahdollisuus tulla Jumalan luokse, että sitä on turha niin kuin lykkäillä ja miettiä ja pähkäillä, että joskus siitä ja sitten, koska meillä ei ole luvattu huomista päivää. Mm-hmm. Ketään ei voi sanoa, että mä teen sen huomenna sen päätöksen, koska en mä tiedä, onko huomista päivää. En halua mitenkään myöskään pelotella enkä niin kuin paatoksella sanoa sitä, mutta painokkaasti sanoa sen, että tee se päätös tänään, jos sä koet sen, että Jumala kutsuu sua, niin tee se. Niin, eikö se oikeastaan näinkin, että jos sä työnnät sitä huomiseksi, niin se on ihan yhtä vaikeaa huomenna kuin mitä se on tänään. Ei se muuta tilannetta miksikään. Niin. No, onko sinulla jotain muuta tärkeää asiaan liittyvää, mitä haluaisit sanoa meille tai kuuntelijoille? Niin. Sanoisin sen, että sinä, joka oot jo uskossa, niin se, mitä mun viime aikoina on ollut kovasti sydämellä, se, että Jumalan kirkkaus ja Jumalan valtakunta voisi ilmestyä Rauman kaupungissa ja tässä, mihin meidät on laitettu asumaan, niin kehoittaa sua rukoilemaan ja jopa hyvin voimallisesti rukoilee sen puolesta, että Jumalan valtakunta saisi ilmestyä Rauman kaupungissa ja kaikki ne esteet ja muurit, mitä vihollinen on rakentanut, niin ne vois murtua, että Jumalan valtakunnan kirkkaus voisi ilmestyä tässä kaupungissa. Että rohkaista jokaista uskovaa astumaan ja olemaan siinä muuriaukossa ja täyttämään se paikka, koska jokaista tarvitaan. Jumala on jokaista kutsunut ainakin rukoukseen, jos ei mihinkään muuhun, niin rukous on valtava asia, mikä meillä on annettu ja se on voimavara, joka on liian pienellä osalla meidän jokaisen uskova elämässä. Me jokainen voidaan tehdä parannusta rukouselämässä. Ja sitten toisaalta niin, jotka et ole uskossa, niin voin kyllä omasta elämästäni sanoa, että se on päätös, jota en koskaan kadu, enkä ikinä vaihtaisi mihinkään. En mihinkään rikkauksiin, enkä mihinkään mammonaan uskoa Jeesukseen, koska niin kuin sanottu, niin tämä elämä on niin lyhyt ja sen jälkeen on iankaikkinen elämä ja tätä aarretta mä en vaihtaisi mihinkään, mitä mä oon Jeesuksessa saanut ja haluan todella sanoa jokaiselle kuulijalle, että astu sisään Jumalan valtakuntaan.